No niin, sitten on Gainesville viimeinen päivä. Finaalihommi. Joo, se olisi nyt sitten koko päivä kisailuun ja katsotaan, nyt tulee varmaan kovaa. Kaikki voi ottaa kaikki irti, koska tämän jälkeen ei enää ajeta maaliin, vaan se maali on siinä. Kunhan niin, ei haittaisi räjäyttää ennen maaliin, niin rullaa vaan maaliin. Optimaalinen. Räjähdys 10 metriä ennen maalia, niin täydellinen suoritus. Katsotaan mitä nähdään. Joo. Mä luulen, savuista päätellen voi olla, että kyllä käy poikiin vehkeet tänään. Joo. Sitten olisi joku illallinen tai jotain sinne päin oli. Noille, kun meillä on noin viikon rannekkeet, niin oli, että pääsee mukaan illalliselle. Mitä se nyt sitten tarkoittaakaan, mutta varmaan sinne vähän jää jengiä pyörii. Kuskeja saattaa vähän väsyttää, mutta kyllä. Katsotaan se homma. Lähdetään Gainesville radalle. Laitetaan korvetti tulille. Makee muoviluoti. Ikkunasta näkyy moottori. Tässä ei ole sitäkään takakonttia mitä meillä. Ensi kerralla otetaan tämmönen, niin voidaan lähteä pelkillä vaatteilla, ei tarvitse mitään kassia ottaa mitään. Totta. Ei mahu mihinkään. Totta. Nyt tänne tulee kaikki saatana kerran, kato. Joo, nyt jonossa. on tullut kutsu Lineuppiin. Nyt alkaa. Sinne laitetaan nämä tämän päivän gladiaattorit riviin ja Joo. kohta saa alkaa suorittaa. Katsotaan moniko pääsee maaliin. Niin, totta. Ei jännä. Totta. Lähdetään seuraamaan.
6-8 meni teille. Joo, Oli kova ja pysyi Joo. hetket nipistä. joo. Vähän riittää. Sitten on rata prepattu radiaaleille ja tulis kaikista nopeimmat radiaaliautot. Katsotaan mitä se lähtee. Kyllä on liimaa painettu. Tonne 350 metriä asti liimattu koko rata ja sen jälkeen vielä ensimmäinen 50 metriä toiseen kertaan jo kumitettu. Ei jää pidosta kiinni. Nyt ei ole kyllä pidosta kiinni. Katsotaan miten nämä lähtee. Noita autosähköhommia, kun on aina välillä ollut puhe, että miten ne on vakioautoset, miksi ne on siellä ja täällä. Ja, niin, kun ne tehdään tolla lailla, niin kuin kilpa-autos, niin ne saa tosi siististi järjestykseen. Mutta kyllä se sen vaatii, että ei se nyt enää ihan tehdasautolta näytä. Kyllä saa tosi hienosti johdatettua. On siellä paljon nippusiteitä tässäkin autossa. No niin on. Vielä pitäisi kuoret laittaa noihin kaikkiin.
Se olisi 2 sekunnin Chevy. Al Whitaker right inside the 1952 Savuavaa. Monte Carlo we call screening. We're just gonna have to wait and Oli see aika what the kova average näyttö. does, but that Kohta olisi could tulossa lisää sitten. be Alan Whitaker's first ever Viimeisiä vetoja. For the Honda. And they tried to lay the coals to it, but it did not work. Just about the 100-foot mark, and it just kicked the rear end sideways as you. And the Tesla will go 835 at 171, and unfortunately for Jersey, GSL. Top end, 673. No niin, sit toi Sigviikki taputeltu. Joo, ja voitto meni Ruotsiin. Joo, Jälleen kerran. Aika kova homma. aika kova juttu. Sigviikki on järjestetty 5 kertaa ja 3 kertaa on voittanut ruotsalaiset ja 2 kertaa on voittanut Brett Lasala. So he needs to run 850 or better. On ne kovia. Täytyisi saada joku suomalainenkin tänne ajaa, olisi kyllä hieno. Hieno seuraa. Toki kallis reissu, mutta 852 with a 9, that is what he needed. siitä se on. Now, the interesting thing is Kävellään vähän I varikkoa think läpi ja katsotaan lopputunnelmia. that Niin should tossa hang on for the number 3 tää spot. kyllä jäi mieleen tää. Siinä on hienoin kyllä peräkärry työkalulaatikko. He should hang on to that. Se on hienoin työkalulaatikko, mitä on. Joo. So Lampier gets what he Vesi wants. entistä America aukeaa, se on Grady pelkkä goes hylsy. 953 at 141 Okay. in Willard Howard's Nova. And once again, Willard, good to Muutamia see you, sir. suomalaisiakin tässä on tullut vastaan. Muutama porukka. It is always good to see Willard's Nova because Bob Benson Mitähän is muuta? going for a Ruotsalaisia ride oli aika every paljon. single time. Niillä oli Ruotsalaisia useampia. yleisössä oli kyllä muutamia porukoita. Että Joo. ihan hyvä kannustusjoukko. Joo. Ja keli parani koko ajan loppuun kohti ja nyt on just semmonen hyvä. Nyt on just hyvä. Olisiko 17 lämpöä? Melkein. Joo, nyt se tuli se sortsikeli. Nyt se tuli jo. Viimeisessä kisassa. Joo. Joo. Täytyy sanoa yhteenvetona, että on se upea tapahtuma ja taso on kyllä mieletön. Kyllä tätä voi suositella. Että Joo. oikein se on ensi vuonna uudelleen taas. Itse taidan vaihtaa auton moottoripyörään, kun ei sillä mitään tee, kun katsoo mikä taso täällä on. Ihan hupihomma. Hyvän näköinen tommonen kuljetustraileri jollain tallilla. Joo, tommonenhan me tarvitaan. Marked up to look like the family truckster from National Lampoon's Vacation. Sillä autolla tuli Never seen what it voitto. looks like. Oli You kyllä think you hate hurjalainen. this thing now? Wait till you drive. Putosi joka paikassa. Joo, ja tasasta. Joo. Ja The jotain 69 remppaa ne teki Camaro on the jollain left hand side in siirtymällä. our next matchup. With the dog Ihan dish makea hubcaps juttu. on board Kuitenkin Ruotsiin, is niin Darylyn Cannon.
Tuntuu vähän, että vähän lähemmäs, 69 model ettei Jenkki Camaro. voittanut. Kyllä. We'll roll up left hand side. Nunley waiting on the right hand side. No nyt menee USA-reissu päätökseen ja vedetään vähän yhteen tosta, miten tää niinku menee kulut ja meininki. Niin täytyy ainakin meiningistä sanoa, että on niin huikea meininki, että suosittelen kyllä kaikille. Joo, se ja palvelukulttuuri tietysti täällä on, se on jo itsessään kiva kokemus, että on kulttuurisesti paljon eroa ja sitten onhan täällä ihan helvetin hieno nähdä, että tämäkin osa tästä paikasta. Että Kyllä, ja upeat väylät niin silleen. Joo, ja tää liikennekulttuuri ja kaikki autoiluun liittyvä ja ollaan ajettu maaseudulla ja eri motareilla ja pikkuteillä ja Yöllä ja päivällä ja joka paikassa. Niin Joo. siinä on se hyvä otanta niin ollut tästä Floridan alueesta. Kyllä. Kaikki toimii. Joo. Sillä ei mitään. No, moottoritiet on aika tylsiä. Tietysti kun tälleen rupeaa ajaa 1500 kilsaa pelkkää motoriin. Niin, se on vähän semmoista betoniränniä, mutta sitten taas toisaalta ei oikein voi eksyä. On kyllä niinku. Kyllä on helppo. Matka taittuu ja on äärimmäisen yksinkertaista. Eikä nälissään ei tarvii olla. Kyllä. Ja sitten jos miettii, joku haluaa suunnitella reissua, niin miettii niin kulujen puolesta, niin lennot oli siinä jossain 6500 karkea. Niitäkin varmaan tarjouksista voi saada edullisemminkin, mutta sanotaan nyt karkea. Siellä vähän 600 päällä. Ja sitten mitä varautuu, tietysti auto täytyy vuokraa, se on jotain. Jos on useampi kaveri autossa, niin kyllä. Ei varmasti. Mutta sitten taas kompensaationa polttoaine on todella halpaa. Et jos lentolippu maksaa X määrää ja joku ajattelee, että laivalippu, jos vertaa Ruotsin kilpailun katsomista turistina, niin vaikea sanoa, ollaan aika lähellä. Kokonaisbudjetti on aika lähellä mun mielestä, koska tämä polttoaine kompensoi. Lento on vähän arvokkaampi, mutta kyllä se laivalippukin on aika arvokas. Kyllä se laivalippukin maksaa ja sit sun tarvitsee maksaa auto sitä niin, jos siellä syöt ja juot ja kaikki systeemit, niin se laivakaan nyt sen hirveästi halvempi on. Niin, ei siinä valtavaa niinku eroa sitä kautta tule. Ja Ruotsissa se bensa maksaa aika paljon enemmän taas. Kyllä. Joo, täällä on niinku paras bensa maksaa joku, ainakin yhdellä huoltsikalla millä katoin sen, niin 90 senttiä litra ja se on varmaan lähempänä 70 senttiä sit se. Just et riippuu, että millainen auto on alla, että se imasee. Kyllä. Ja mihin muuten päästiin? Kulutus oli siinä betoniränniä, kun ajettiin, motorinopeus oli 100, oliko 110? 110-115 kilometriä tunnissa ja kulutukset pyöri jossain 8 alkavalla. Oliko 8,2 litraa? Joo, kun nollas vauhdista sen ja sitten kun antoi mennä kruisen päälle, niin joo. Ja monta 100 kilometriä ajettiin sillä tavalla. Kyllä. Ilman pysähdystä, niin joo. En olisi uskonut, että tämmönen korvetta kuluttaa niin alle 10 päästä. Kyllä, liki 500 heppaa kuitenkin. Niin ihan joo. Menee mielellä tääkin. Kyllä. Kun ajaa tämmöstä niinku matkaa jo. Joo. Mut joo, toki tietysti joku pikkuauto niin menee paremmin. Ja sitten ei se loppupelissä ole mitään väliä. Joku Suburbani, missä on 6 äijää, niin kyllä. Ei se maksa mitään näitä polttoaineja. Mitähän sit Ruotsiin, jos vertaa sitä yöpymishommat, niin no hotellit täällä 100-2 huoneet. Sitä on Euroopassakin niin, oikeastaan. Sama taso, joo. Et ei oo silleen. Sitten safkapuoli. Safka on itse asiassa taas halvempaa. No vähän riippuu mitä syö sitten. Niin, pikaruoka tosi halpaa. Ja kaupassa, olisiko se sama kuin Suomessa? Sama kuin Suomessa tietysti. Jotkut tuotteet vähän ehkä jopa enemmänkin. Joo. Mutta ei olla niinku jännän äärellä silleen, jos nyt heittää viikon reissuun vai mitä tos nyt suunnilleen, olisiko se 10 päivää semmonen ehkä? No se siinä menee, kyllä se siellä Ruotsissakin menee, kun laiva siirtyminen on niin hidasta. Kyllä. No niin, totta joo, en mä ajatellut. Niin. Mäkin ajattelin sitä, että on jotenkin pidempi reissu, mutta ei se itse asiassa ole, kun Ruotsiin lähdetään kumminkin päivää ennen ja tullaan kyllä. Päivää myöhässä. Joo. Mut tommonen joo niinku yhteenvetona ja... Joo, se oli se itellä oli se, että spekulaatio mielessä, että miten tää eroa Ruotsin niinku siitä street liikkereistä. Niin, hinnalta, mutta ei oikeastaan, vaikea sanoa, ei mitenkään. Ne ei kiva oli nähdä. Ja kiva tietysti käydä jossain, jos vielä löytyy joku toinen maa, missä toki. niin kiva se on käydä kattoo vähän. Joo. Kulttuuriin niin sanotusti. Kyllä. Mut lähtee Racing Heartsit lämmin suositus Sigviikki-reissuille. Kyllä, toivotaan, että nähdään ensi viikolla enemmän suomalaisia. Kyllä.
mitään. Mutta näihin tunnelmiin päättyy jenkkireissu. Oli upea reissu ja hienoa. Kiitos katsojille.